Mun alalla YT-neuvottelut on ihan älyttömän yleisiä ja jokainen jossain vaiheessa joutuu YT-neuvotteluihin. Itsekin on ollut. Huomasin, että koko talon ilmapiiri muuttui aika sellaiseksi synkäksi silloin ja ihmiset oli aika peloissaan niiden työpaikkansa puolesta. Aina jos joku sanoo, että on YT, niin se tarkoittaa jotain hirvittävää peikkoa ja ihmiset on vähän onnettomia ja on synkkää. Aika usein se tarkoittaa irtisanomisia, mutta eihän se automaattisesti tarkoita. Pitäisi koittaa myös neuvotella siitä, että miten tämä työpaikka on jatkossa parempi paikka olla. Siksi on jotenkin tosi tärkeää, että on se luottamushenkilö työpaikalla, joka pystyy sitä käymään sitä neuvottelua työntekijöiden näkökulmasta.